Tässä videossa tuun näyttämään, miten keskivartalo asetetaan tuettuun neutraaliin asentoon. Tätä kaikkien pitäisi harjoitella, koska tuettu neutraali asento on selän tukeva, turvallinen ja voimakas asento. Eli aloitetaan ottamalla lantionlevyinen asento jaloilla, käännetään jalat ottamaan suoraan eteenpäin. Jännitä pakaroita niin kovaa kuin pystyt. Se tukee selkää asettamalla lantion hyvään asentoon ja se vetää reisiä ulkokiertoon eli kääntää polvet pikkasen ulospäin jalalinjasta. Tässä meillä on lantio voimantuoton kannalta optimaalisessa asennossa. Sitten vedetään rintakehä alas, eli ei tässä, vaan näin. Se pysyy tasapainossa lantion yllä. Sitten lukitaan tämä asento paikoilleen keskivartalolihaksilla, kutistamalla keskivartaloa kokoon selkärannan ympärille. Jännityksen pitäisi tuntua koko keskivartalossa ja pakaroissa. Tätä voi harjoitella tekemällä parin sekunnin pitoja. Pidon aikana sun ainoa tavoite on tuntea kova jännitys keskivartalossa ja pakaroissa, reidet ulkokierrossa. Se ei välttämättä tule aivan heti, joten jatka harjoittelua vaan. Harjoittele tätä niin usein kuin pystyt, istumatyössä mieluiten muutama minuutti joka tunti, tai vaikka tavoitteeksi tehdä 30 kertaa päivässä, niin nopeasti alkaa keskivartalon kontrolli paranemaan kokeen.